Terve! Toimii ja ei toimi. Kyllähän se kun tuopi tähän leikkausoperaatiosalliin tämä Volvon, niin kyllähän se silloin toimii moitteetta. Mutta niin kuin tuossa videon alussa kuulitte, niin en tiedä onko se tuo startti vai mikä sen tekee, mutta ihan kun löisi tyhjiä tuo startti aina välillä kun koittaa käynnistää. Muutaman kerran on meinannut tuonne kaupan parkkipaikalle ihan totaalisesti jätteen, kun ei ole meinannut lähteä ennen käyntiin, niin kokeillahan vaihtoa siihen tuo startti, että parannaako se yhteys sillä. Sillähän se selvittää, oliko se vika siinä vai onko se jossain muu. Tämmöisen Lukauksen startin tilasin tuolta nuukkuuksissa, niin en ei sunnut kyselemään paljonko olisi maksanut sitten tuolla Marmorilla. Oishan sitä tietysti voinut kysästä. Vähän lueskellut tuolla netissä, että ei kannata näitä tarvikestarttia laittaa, että ne ei kestä kyllä pyhätöntä viikkoa. Ja sitäkään en tiedä, että käypikö tämä edes, kun näitäkin oli 9 hampaisia, 11 hampaisia, oliko 12 hampaisia ja ainakin 3 tai 4 eri mallia näytti tällä alustanumerolla tarjosta. Kokeillaan nyt tätä. Ja tämäkin on remanufactured, eli ei ole ihan niin kuin tehas uusi startti. On kunnostettu. Mutta Trodosta minä tämän tilasin ja siellä ei kyllä missään lukenut, että pitäisi lähettää tuo vanha tilalle. Eli panttia ei vissiin ole tässä. Tai en hävitä tuota vielä, jos tuo alkuperäinen startti tuo ja sitten siinä ei olekaan se vika tuossa itse startissa, niin pidetään varmuuden vuoksi tuo orkkistarttikin tallessa. Ruvetaan kahtelemaan, että suotaisiko me tämä tuonne pujoteltua. Joo, ihan ensi töikseen otetaan virrattomaksi tämä auto, niin säästytään kipunoinnilta ja oikosuluilta. Eli otetaan tästä akusta otetaanko se nyt tuo miinusjohto vaikka irti. Tieltä. Joo, eli irrotetaan tästä tämä miinusnapa ja voidaan kyllä käyttää irti sitten tuo plussan napakki. Nimittäin näitä vikaoireita kun tutkiskelin tuolta foorumilta, niin jotkut laittoi, että niillä on ollut vika tässä pluskaapelissa, että tässä on joku semmonen kohta, mikä on vähän murtunut, että se ei kunnolla saanut kosketusta tuo startti aina. Niin katsotaan nyt tätäkin, että näkyykö tässä mitään murtumia. Ja veikko sitten tästä lähtö startille johto, taas sitten ei. Onkohan tässä joku sulake tämä? Ei tiellä kyllä mitään murtumia näy. Kyllä tämä näyttää ihan ehjältä. Ehjältä kaikki tässä. Joo, teetähän nämä tällaiset tähän, niin ei suoha sormille, kun lähdette räpleemään starttia irti. Se on vähän tuolla hankalassa paikassa. Joo, sittenhän meidän pitää tietysti tämä tästä irrotella. Tämä on ehkä se helppo osuus tässä näin. Sitten ilman putsarin kotelo pois. Tästä tämä ilmaletku pois, mikä menee tuonne taakse tuonne turpolle. Tässä on tämmönen eväslaatikon näköinen rasia. No se lähtee tässä ilmaletkun mukana. Tämä on varmaan joku imujäinen vaimen, niin minä veikkoisin. Ja sitten pitääkö ottaa tuosta EGRltä tähän imusarjalle menevä letku vielä eestä pois. Pikkuisen pitää purkko, tai ei siinä mitään, ruvetaan purka. Joo, tähän käpi tämä 2-vitoinen torksi tähän ilmanputsarin koppaan. Kun varmaan äänestä kuuluu, niin on vieläkin vähän semmonen flunssainen olo. Se nyt on toista viikkoa ollut semmonen vähän räkätauti ja semmonen puolikuntoinen
olo, niin ei ole oikein jaksanut töitten jälkeen ennen ruveta videotakaan vääntämään. Katsotaan, suottaisiko tämä nyt kunnialla läpi. Yes. Joo, ja ennen kuin unohtuu, niin tietysti hanskat. Näin. Joo, tässä tosissaan mulla on tämmönen oma patentti vaan, että mitenkäs tämä on mulla? Joo, tässä mulla on tosissaan tämä ylläpitolaturin mötikkä, niin tätä ei varmaan normaalisti ole tässä muilla. Näin. Irrotetaan se tuosta ja laitetaan se tähän sivuun. Se mahtuu olemaan tuossa. Näin. Joo, tässä tosissaan mulla on tämmönen oma patentti vaan, että mitenkäs tämä on mulla? Joo, tässä mulla on tosissaan tämä ylläpitolaturin mötikkä, niin tätä ei varmaan normaalisti ole tässä muilla. Näin. Irrotetaan se tuosta ja laitetaan se tähän sivuun. Se mahtuu olemaan tuossa. Joo, tiellä on klemmari kanssa. Se on helppo ehkä ottaa tämmöisellä 7 mm avaimella löysytellä vähän sitä tuolta. Nämä on aika tiukat nämä napukat lähtemään. Yhden sain jo irtoamaan tästä, mutta on kyllä tosi tiukka. On kyllä tiukassa tämä. Nyt irtos. Eikä edes särkynyt mitään. Ihme kyllä. Joo. Eli tämä paketti, kun suohan tästä irti, niin sitten meillä on vähän enemmän tilloja. Suotetaan jopa vähän nähdä sitä starttia tämän jälkeen. Tuolla on vielä joku anturin piuhapaikalla. Tiellä on joku piuha vielä kiinni. Nämä ne on, kun nämä ei ikinä voi lähteä suosilla, paitsi tuo lähti, hyvä. Ja nyt meillä on tästä tämä irti. Otetaanpa se tuo, noin. Joko siltä startti vähän pilikottaa. Tuollahan se on jossain, tuolla. Teikö meidän vielä purkkoa tästä eestä jotakin? Tässä on vesiletku. Sitä en mielelläni kyllä ennen irrottaisi tuosta. Me pitää saada jotakin valloa tuonne pohjalle näyttämään vähän. Tätäkään en kyllä mielelläni irrottaisi tätä imusairaille menevätä letkua. Mutta tämähän meidän pitää vielä irrottaa tästä. Tämähän lähtee tästä nyt ihan nostamalla näin. No, tämä voitaisiin kääntää tuosta vielä sivuun. Näin. Metkö sinä sinne sitten? Noin. Hyvä. Nyt etsitään sitä valloa. Joo, eli tuollahan se jossain näkyy vesiletkun takana. Tässä menee virta tuohon
Tuolla on varmaan herätevirta ja tässä on sitten se paksumpi jööti. Ne irti. Tuolla näkyy. Tuolla. Saisiko sitä tästä vähän nostettua pikkusen? Tuolla näkyy nyt yksi kiinnityspultti tuolla. En tiedä näkyykö sinne. Ja sitten toinen kiinnityspultti on jossain tuolla. Tuolta vähän sen näkyy. Ehkä se on tuo. On meillä tuo endoskooppi, jos tarvii, niin ja ottaa kaveriksi. Ja endoskoopilla tutkitaan sitten tuo vauhtipyörä hammaskehä, että miltä se näyttää. Joo, ruvetaan irrottelemaan noita virtapiuhuja nyt. Saiskohan tämän, jos tämän jos saisi irti tämän klipsun, niin nostettua tämä. Eipä näitä, kun ei tiedä mitenkä nämä toimii. Voi hyvä ihme. Nämä on semmosia, että tuosta katoppas lähti. Ottaako se mitään? Ottaahan se vähän, jos ottaisi tämä vesiletku nyt tähän. Hyvinkin auttaisi. Tuohon nuin vettä nippusitteellä tämä kiinni. Joo. Näin. Tämä kannattaa tehdä kyllä. Vieläkö sitä kiristettä? Noin. No nyt nähdään startti paljon paremmin tuolla. Joo, pahoittelen tätä ähinnätä ja puhinata, kun on tosissaan tuon nenä jatkuvaan tukossa, niin joutuu suun kautta hengittämään melkein ja niiskuttamaan. Ei varmaan kuulosta kivalta, mutta koettaa kestää. 10 millillä lähti tämä herätevirta ainakin sitten aukkimaan. Tämä on vähän semmoista käsikopelohommaa niin sanotusti nyt. Aion laittaa tuossa taisi kyllä uudet mutterit olla tuossa startissa, mutta laitetaan kiinni ennen kuin häviää. Tässä on joku kumilottero tässä toisen pultin päässä. Katsotaan suotaisiko sitä irti tuolta. Olisiko mä tavallaan jotenkin näyttämään vähän järkevämmin. Tuossa kun pysyis nyt. Noin. Sillä oli tämmönen kumilottero, se lähti irti. Joo, laitetaan tähän turpulle menevän putkeen tuommoinen paperitollo, niin se estää, että nyt en mikään hylsy lennä. Minun tuurilla hyvinkin voi joku hylsy kimmota tuosta ja se lentää suoraan tuonne putkeen ja se on sitten siellä. Ehkä muistetaan ottaa pois tuo paperi tuosta ennen kuin laitetaan putkipaikalle. Joo, tuonne olisi ehkä 13 tuo isompi virtapiu. Kyllä. Näin, se ei ollut tiukassa. Voihan se olla, että se vika ei ole tässä, että se on täysin ihan jossain muussa. Mutta kyllähän tämä vähän semmoisen starttivialta kuulostaisi, kun se lyöpi tyhjiä. Tai kuulostaa, että se lyöpi tyhjiä. En tiedä, lyöpikö se sitten tyhjiä. Vaan mitä sillä tapahtuu. Vai puuttuuko sillä puolet hampasta tuosta starttikehästä. No niin, sitten ei muuta kuin ruvetaan irrottelemaan näitä pulttia. Tuo ei kun kahdella pultilla kiinni ja se toinen pultti on tuolla hankalassa paikassa. Se on jossain tuolla takana. Minkäs kokoinen se tuo on? Näettekö tuolla? 13, kun se on tuokki. Suotaisiko se tällä samalla appaan? Näin. Ei se siihen asetu. Tää olisi ehkä parempi ihan tuo kuin lenkkiappaan eikä.
se siihen ehkä kävisi. Kokeilepas mahtuisiko sinne tänne vähän tämmönen hankalien paikkojen avaan. Tätä sopii kato käänneltyä ja lukittua mihinkä asentoon vuon. Näin. Auki suunta ja nyt kun kokeilin. Siinä on joku letku tietysti tossa tässäkin ees. Pikkusen on ehkä tätä kulumun liikkomelle. Mistä se lähti tuolta? No, neppäs nyt siihen. Näin. Nyt kun meillä on hylsy sinne kiinni, niin lukitaan tämä kahva. Näin. Katsotaan lähtisikö se sitten. Saanko minä tieltä painettua millä. No sehän liikkuu. Katoppas. Eipä ollut tiukassakaan. Tässä on samassa tuo vesilet kuin tuo kannatin. Ai että nämä on kyllä. Ahtaat paikat tämmösiä. Minä kun en tykkää näistä autonrassashommista muutenkaan, niin saatikko sitten sokkeena tehdä näitä, kun ei niää tonne. Tämähän me unohtaa varmasti laittaa sinne paikalle. Aha, no niin, eihän se ollut se itse startin vielä. Joo, se oli vasta tuo irtos tuosta. Siellä on toinen tommonen kanta tuolla alla. Ja tämä hylsy ei sinne kyllä yllä. Nyt tässä olisi pitkä hylsy taas sitten kokeillaan ihan tämmöisellä lenkkiammalla. 13, olisiko tuossa. 14. 13. Tällä. Näin. Joo, se lähti hyvin. Tässä oli vielä hyvin tilloa kääntää. Tämä jopa pyörii näin kevyesti sorminkin. Onpa ihme. Joo, eli tämän näköinen pultti lähti siltä. Otetaanpas tämä vaikka tähän startin laatikkoon. Näin. Joo, nyt sitten tämä vesiletku pitäisi olla ehkä taivutettua vähän toisella tavalla, kun se toinen kiinnityspultti on nyt jossain tuolla takana. Täältähän sen saisi, mutta se on just tuossa eessä tuo vesiletku. Antaako tämä yhtään periksi vettä tänne päin? On se neruttu. Joo, kyllä se tuossa ehkä tuntuu. Onkohan se tämä? Kurkataanpas tällä endoskoopilla, missä se on se toinen pultti. Kato, meillä tämmönenkin värkki nyt on. Mistä tämä lähti nauhoittamaan? Tuosta. Näin. Mitäs kautta me sinne nähdään? Eli jos tämän painas tämän vesiletkun tästä ruttuun. Täällähän on näitä pulttia vaikka muille jakko. Mistä sitä tietää nyt, että kääntää oikein auki? Eli minä tästä näen sen pultin. Ehkä minä veikkaan, että se on tuo. Nyt kun katsotaan endoskooppia. Joo, se on tuo eka. Eli tuohon pitäisi olla nyt hylsy osuma. Katsotaanpas, riittäisikö tämmöiset jatkot. Saataisiko myös se tieltä pujoteltua nyt. Lähellä se on siinä kyllä. Ennikö suuntaan se pitäisi mennä ylöspäin. Ei hyvä, ei. Onpas tämä vähän ikävässä paikassa. Se siinä. Nyt ollaan jo lähellä. Siihen, menepä siihen. Näin, olisiko se siinä? Sitten kun se tämä nylyppääntyy, niin sitten sitä ollaan ihmeessä.
aivan tiukassa. Voi hyvä ihme. Vähän pelottaa, että se pyörähtää ympäri. Hei hittolun. Pitäis ehtiä siihen vähän pitempi. Otetaan tästä vähän vartta ja tähän otetaan se muunnossarja täältä. Eli 3/8 tämä nyt oli, vai mikä tämä oli? Näin, ja sitten tuohon vähän laittaa vartta nuin ja varmistetaan, ettei ainakaan kiristetä sitä. Näin, no nyt meillä on voimaa tässä takana. Katoppas. On se ihan näppärä tämä endoskooppi tämmöisessä hommissa, että kun ei niät tonne muuten mitään. Ja en tiedä, onko meillä kyllä oikea pultti sitten. En ole vielä ihan 100 varma. Vai onko tämä joku, ja tippuuko vaihelaatikko, kun minä tämän aukasin nyt tästä. Voidaan me vähän katsoa tuosta uudesta startista, että onko se siellä päinkkä. Ja tämä on tässä asennossa. En tiedä kyllä, onko se tuo. Saattaa se olla. Heiluuko tämä nyt yhtä? Ei varmasti. No, otetaan pultti irti, katsotaan mitä tapahtuu. Ossohan se olla vierä pulttikin. En taida vielä ihan auki asti pyörittää. Jos se onkin väärä pultti, niin voi hankala suostaa tuonne takaisin. Mutta sen pitäisi kyllä lähteä tästä jo heilumaan. Pitäisi. Milläs me suotais sitä vähän käännettyä jostain. Suotaisiko me tuohon annettua pientä iskua? Tuossa on nimittäin tommonen ohjurisokka, niin siitähän se varmaan todennäköisesti vähän kanittaa. Tuohon noin, jos saataisiin hyötyä. Näin. Kevyyttä. Ei. No. Eikö rupea sinne rako tulemaan? Mitä sinne mahtuu jo meisseli tuonne välille? Näin. Kyllä se varmaan oikea pultti on kerta se. Siihen tuli tuommoinen rako. Näettekö työ siitä? Joo. Tuommoinen. Kyllä se ehkä on. On se. No nyt ei kun paukutetaan tuo startti tuosta irti, nitkutellaan. Otetaan sinnekin vähän noista offia. Noin. Mulla että se samalla vähän kihnuttais tälleen. Näin. No nyt tapahtui jotakin. Mahtuuko tämä tulemaan pois täältä? Mahtuu. No niin, nyt jännityksellä katsotaan, että onko tämä edes samanlainen. Verrataanpas tässä vierekkäin näitä. Joo. Kyllä nämä äkkinäisiltä aika samalta näyttää. Näitäkin oli minusta eri kokoisia näitä halakasioita, mikä on tämä kuppi. Joo. Se on ehkä, no tämä on vähän erilainen, on tämä
Tämä alaosa kyllä on aika erilainen. Niin on. Tässä on kato tämmönen avoin ja tässä on sitten tämmönen. Suon nähdä käypikö tämä mies. Tämäkin näet. No, en tiedä. Se pitää kokeilla. Sillähän se selviää. Joo, vilkastaanpas tuota hammaskehää. Startin hammaskehää tältä. Miltä se näyttää? Joo, eihän se nyt hullummalta näytä. Eikös tämä nyt oo ihan... Ei sieltä ainakaan hampaita puutu. Ei oo pohjallakka hampaita enää. Täällä alimmaiset hampaat nyt näkyy. Jotenkin. Täällä on varmaan joku veenposton reikä täällä pohjassa. Joo. Kyllä nämä hyvältä näyttää nämä hampaat. Ei näissä nyt ole mitään valittamista. Ei se näistä ainakaan johuttama, että se löpi tyhjiä. On tosi hyvässä kunnossa. Kyllä, ei muuta kuin uutta starttia paikalle. Tuo kannattaa tosissaan tuo yksi pahassa paikassa oleva pultti, niin jättää tuonne paikalle. Ei sitä kannata siltä ottaa pois poikkeen, kun se on tosi hankala suoda sitten sinne reikkään takaisin, mutta otetaanpas nämä nyt poikkeen valmiiksi. Laitetaan tähän, niin ne tipahtaa tuonne konehuoneeseen. Ja nyt toivotaan, että tämä käypi tuon paikalle, vaikka tämä pikkusen näyttää erilaiselta tämä, nimenomaan tämä osa tässä. Minä Trodolta tilasin ja laittoin siihen Ruxin ruutuun, että siellä joku asiasta vähän enemmän ymmärtävän, niin vielä tarkistaa ja varmistaa, että tämä käypi. Katsotaanpas. Mitenkäs päin me ollaan täällä nyt? Katsotaanpas sinne tämä. Väjähtykö se? Älähän nyt lähde sitä. Joo, sinnepä se taittaa mennä. Kyllä. Pysytkö siinä vähän aikaa? Kiristetään tuonne. Näin. Hyvä. Kiitos. Irtoatko vai jäätkö sinne? No sinnehän se jäi. Joo, eli tämmöisellä kompolla minä sain sen pyöriteltyä sen piilossa olevan moottorin auki. 13 mm hylsy. 1/4 kannalla tai tällä reijällä, mikä tämä nyt on. Ja siihen 2 1/4 jatkoa. Ja sitten siinä on tämmönen muunnos, joka muuttaa sen 3/8, koska 1/4 rääkällä on aika hankala tästä välistä suoda voimaa sinne, niin laittaa tämmösen ja tähän sopii vielä jatkettua tätä, niin se nitkahti tällä auki. Ja tuosta, tässä kun menee tämä vesiletku, niin minä nitkutin sen tieltä vesiletkun yläpuolelta. Koska alapuolelta jos ottaa, niin sitten tullut tämä jo, onko tämä joku vaihteen siirtäjä ja vipu, niin tämä vähän ettei. Ja tältä puolelta ei tarvinnut purkoa, kun tästä se imuletku, mikä menee tuonne turpolle,
pitikö tästä muuta purkkoa eestä. Tietysti tuo ilmansuodatti kotelo. Ja otin tämän kaasuläppäventtiilille menevän letkun irti. Se pitää ottaa, että sopi tuosta otettua, mutta näitä ei tarvinnut irrotella tästä näitä imusarjan näitä letkuja. Ja tässä on joku tämmönen, mikä liehuohotin letku, niin tämä lähti, kun nostin se imuputken tästä, niin se irtosi ihan itsekseen. Ja tämä liitin piti irrottaa siitä, siinä on joku anturi, niin painavon tuosta ja nyppäsöö irti. Ei siinä muuta. No, ei muuta kuin laitetaan virtapihot paikalle ja katsotaan, mitenkä meidän käypi. Niin, ja tietysti koottaa nyt muutkin. Kasattahan tämä ja kokeillaan, vieläkö se temppuilla, vai oliko vika jossain täysin muussa. Voi vitsi, missähän se on se kumilottaro? Ja pitäisi pöydälle nostaa aina kaikki, mitä tässä irrottellaan, eikä missään nimessä jättää tähän auton missä työskentelee, tähän konepelli, tähän konehuoneen, tähän, kyllä työ tiedätte. Joo, on se nytkin. Olinko minä niin viisas, että nostin sen tänne? No en varmasti ollut. Sekö se tippui jo aikaisemmin tuonne, kun kuului semmonen ääni. Voi vitsi. Tuolla löytyy. Onpas aika metkaan paikkaan jäänyt. Löytyy. Elkei jättäkö tähän mitään työkaluja, eikä varsinkaan tämmöisiä pieniä, kun ne kaikki tippuu tänne, kun tuo tässä röhnytettä. Aina tänne pöydälle kaikki. Tässä hommassa, tämmöisissä hommissa nimenomaan, niin ei ole harmittanut yhtään, kun luoja on luonut minulle tämmöiset pienen tytön kädet, niin kuin joskus on sanonut. Tämä on semmoinen 8-hanskat, on just sopivat, napakat näin. Niin näillä mahtuu roplooman tämmöisiä pikkuväliä. Eihän sitä tulisi mitään, jos mulla olisi joku numero 12 käsiin, mitä on niitä jumalattomia ne hanskatkin. Niin eihän se mahtuisi tuonne mitenkään. Kyllä olisi elämä hankalata sitten. Näin. Ja sitten laitetaan tämä muistaa, että se on vielä kiinni. Valohan me voidaan ottaa tuolta jo poikkeen. Sitten kokeillaan saada tämä tähän paikalle. Tämä pitää saada pujoteltua sitten tuonne reikkä. Tämä mikähän huohotin putki tämä liian. Ei mitään hajua. Joku tämmönen anturi siinä on. Hetkinen, nyt stuntti seis. Ja laitetaan ensin tämä tietenkin ensin. Tätä pitää vähän toisella kädellä avittaa monesti. Se menisi tuonne. Tieltä tämä. Tiellä on tämmönen nipukka, niin se painastaa tuonne. Nui. Jes. Sehän on siinä. Ja nyt tämä paikalla. Minnekin se tämä nyt meni? Tämän pitää mennä täältä etukautta näin. Se tulloo tähän. Tuonne ja näin. Tuo tulisi tuohon ja tämän pitäisi tulla tuohon noin. Mitenköhän tiukkana mä oon painasta paikalle, kun mä en mennyt lähteä irti, ei millään. Ja tieltä vaan katsottaa tuonne paikalle.
Jees. Joo, tästä vielä akun kengät. Ensin kannattaa kytkeä tietysti tämä pluskaapeli. Niin ei tule niin paljon sitä kipunointia sitten. Sitten miinuskaapeli. Sanoinko minä jotakin siinä videon alussa? Mikä jääpi laittamatta paikalleen? Voi jummu. Ja minä tuota vesille muutenko muistanut laittaa sitä klemmariakin. Laitetaan nyt se klemmari eskiin. En ala purkamaan tuota imuletkua tuosta eestä nyt kyllä tuossa poikki. Voi hyvää ihminen. Nähän sanoin. Kyllä sitä on Uuno aina välillä, eikä ihan aina välilläkään. Ei veitsi. No siinä se on. Nyt. Yes. Just sai tuosta laitettua. Jäikö avaisin? Ei. No nyt. Minäpäs laitan tämän ylläpitolaturin mutikan tähän nyt nippusitteellä takaisin kiinni, kun tämä ei oikeastaan kuulu tähän startin vaihtoon. Niin jatketaanpa sitten. Noin, siinäpä se pysyy. Tässä ei tosissaan ole lohkolämmitin tässä Volvossa, on tuo Webasto. Niin minä asensin tähän tämän ylläpitolaturin. Niin sopi laittaa se vähän niin kuin lohkolämmittimen piuholla lattautumaan tuo akku. Joo, kansi vielä paikalle ja sitten kokeillaan startata. Tuolta laitettiin letkut kiinni, tuolta on letkut kiinni. Liittimet laittoin paikalleen. Startin ruuvit kiristin. Ehkä suottaa olla, pitää tarkistaa videolta vaikka akku on kiinni. No, ei muuta kuin starttaus ja katsotaan mitä tapahtuu. Toimii. Hyvä. Aika simppeli homma, kun sopii sen piilossa oleva pultin voi auki. Kyllä jos minä onnistun, niin onnistut sinäkin. Niin kuin on jollain monellakin videolla sanonut, niin tämä ei ole minun hommia, nämä auton rassailut. Että jos minä saan jotakin tehtyä tälle, niin varmasti suot sinäkin. Hyvä. Eipä mitään. Myöpä lähdetään nyt Volvolla kauppaan, kun tietää, että sieltä pääsee poiskin, ei jää siihen parkkipaikalle. Niin ostetaan sieltä vähän eväitä ja painottaan tuonne rantaan. Otetaan Pietu ja lapset mukaan. Hyvä. Toivottavasti tästä nyt tämä köhä paranis, niin tulisi tuossa vähän intoa ja voimaa tehdä näitä videotakin. Olisi muutakin kuin nenän niistämistä ja köhimistä. Jees. Kiva, jos katsoitte tänne asti ja muistakaa laittaa kommenttia, päiväkalloa. Ja jos jostain syystä et ole vielä tilannut kanavata, niin tilatkee ihmeessä. Olisin erittäin kiitollinen. Katsotaan mitä keksitään tuosta seuraavaksi. Nyt ollaan pari viimeistä videota rassattu tätä Volvoa, niin keksitään seuraavalle videolle jotakin muuta. Hyvä. Säveltä ja kiittää ja kuittaa ja näkee.